Ja moro taas kaikille! Tässä videossa mä pelataan 99 in the Forest mun puolisiskon kanssa. Ja äsken tapahtui yksi paha juttu. Mun skämmättiin Rauha Gardenissa, mutta se ei oo teidän... No niin. Ja muistakaa tilaa se kanava. Koska mä haluan tilaa ja katsoa tämä video ihan oikeesti. Katso tää video loppuun. Niin sitten saat, mä oon tosi iloinen. Elikkä, juu, me ollaan pelattu tätä peliä ennenkin. Juu. Sara. No. Noniin. Hyvä, että saa mikit. Joo. Tässä on... Kerätään näitä kaikkia saplingeja, älä istuta niitä heti. Ole ite. Ei ottaa ite mitään damagea. Appu, mä ehkä sittenkin kuolen. Neillekin pääset tähän. Mä oon onnekas. Okei, mä kuolen. Autaa. Häk. Siis tämä onko se... Tää peli ei ainakaan pelottava. Tää ei oo siis ainakaan. Ja kertokaa kommenteissa, jos te haluatte, että me tehdään part 2 tästä tai part 2 tästä Screenstarista, mitä me tehtiin eilen. Se oli oikeesti kivuliasta editoida se. Tosi kivuliasta. Juu. Mä käyn ehkä nyt koittamassa pelata sitä vasta, en mä tiedä. Tunko mä selviämään siitä, jos en niin... Juu. Nähdään oikein Ups. Okei, mä sensoraan ton kyllä. Sitä. Mikä siihen tuli? Ota, äläkä... Mikä se oli? Lähtis karku. Tossa on tämmönen toinen. Se juoksee karkuun, sitä pelottaa. Se oli toi uusi hirviö tai toi. Mitä sä teet? Ja sitten otan ton tosta. Ota säkin se jalan, koska sitä voi sitten käyttää. Käyn hakemaan täältä tänne. Niitä ei ole yhtään pelottava peli. Otan Good Action. Otan Good Sack, koska mä tarviin niitä tosi paljon. Voiko se kerää ruokaa? Mä kerään näin nopea tuohon. Siis me ollaan sit kyllä pelattu tätä peliä ennen tätä. Juu. Mutta mä en oo mitenkään hyvä tässä pelissä. Mä oon aika huono. Mä koitan mennä pelaamaan sitä lasta. Mä oon ärsyttävää, kun nää lähtee vaan tosta perään. Okei. Täällä on normaalikin susia mun perässä. Mitä? Mun pitäisi tehdä hermoja. No niin, ne kaikki on mun perässä, kun turhakin. Mä en tiedä, kuinka mä pärjään. No tää on ihan liikaa mun perässä. Tää on pelottavaa. Apua, miksi mä menin? Auttakaa! Eikö se hauskaa? Oota, Sara. Sä oot siellä jossain. Ja sit siinä. Eikö sullakin ollut joku YouTube-kanava?
Sara, Mitä? eikö sullakin ollut joku YouTube-kanava? Mikä sen nimi oli? Kerro tilaajille, että eikö siis katsojille, joku... menkää tilaa se. Oliko se nyt Juumai 22 ja sit sieltä Sarsku? Juu, eikö se ollut sillä, että siinä ei ollut yhtään videoita? Oliko siinä montako videoa? Eikö siinä ollut 0? Joku 4 kai. Juu, käykää tilaa se ja... Jos me teette sen, ootte hyviä tyttöjä. Me ei ole tätäkään niinku huolehdittu. Oottakapa hetki, mä siirrän ton tonne. Noin. Niin se on ihan mahtava peli, mä rakastan tätä. Mutta meidän ehkä kannattais kerää matskuja tohon. Niin. Juu. Mä koitin kutsua mun pikkusiskonkin, mutta se ei suostunut tulemaan, koska kyllä se oli varmaan suostunut, se rakastaa tätä peliä, mutta se ei vastannut puheluun, joten antaa olla. Ei tuu, jos ei tuu. Kuulitteko sitä kittoa? Älä lähde mihinkään. Se lähtee kohta sun varmaan perään. Se ei pelkää muun muassa valoa, tyypit sanoo silleen. Ups. No, mä blurraan tonkin. Tyhjentämässä. Eikö niin jo? Sä voi. Kummatkin voi tyhjentää kaikkia paikkoja. Ja avaan tänä. Tässä menee 5 päivää varmaan. Tää. Jes, mä sain tänne teidän hiilauksutun. Niin bändökön. Juuri semmoinen. Missä ne puut oli, mitä mä tuolla? Tosta. Siitä. Juu, nää kaikki menee tänne ihmeen koneeseen. Juu, mä nyt katon, että mitä me saadaan vielä. Ei paljon mitään. Mitä me saadaan 7. Me saadaan... Tää on tämmönen sänky. Otan tohon. No niin. Juu. Mä käyn kattoo sen lyppisen pelasen lapsen. Tää on joku 50 000 yritys. Tää on ihan totta. 50 000 yritystä jo. Mene takaisin ja syömään. Mä käyn pelasen sen lapsen. Vihdoinkin. Mä avaan tän. Miten mä siis ees otan ton? En ikinä näkyy pelastamassa. Siis put inside. Eikä sä tosis. Ei. Mitä just? Ei, mä en tykkää. Piti laittaa se tonne. Mä haluan. Mä ainakin nää ruuat tästä. Noin. Okei, mä oon kuolemassa jo, koska mulla oli kova nälkä. Juu. Tuu syömään heti. Mä kävin hakemassa vähän ruokaa. Tuu syömään. Ota vaan ton chatin. Tuu syömään. Juu, tuu syömään nyt. Siinä on vähän ruokaa. Oho. Siinä on vähän ruokaa. Mä otan säplingin tuo. Siis mikä toi oli? Tää on 3. yö. Juu. Miksi nyt ei yhtäkkiä hymyilee? Juu, pelin tekijä on fiksannut ton yhden jutun tosta. Hyvä. Ennen toi oli vaalea ihonen, eiku ton värinen toi ton iho, mutta nykyään ennen tää oli vaalea, niin se oikein. He,
Sen on jo. Kato yläpuolella. Onks nää ufoja? Nyt on muuten En kiinnostava. Nyt muuten video varmaan muuttu kiinnostavaksi. Juu, ne oli siis ufoja siellä, mutta ei tässä pitäisi kerrottu mennä katsomaan. Tuo tippuu yks nääks, on vaan punaisen. Ja me päästään vielä tonne. No. Ok. Ei se mitenkään haittaa hirveästi. Mitäköhän täällä on? Tossa on ainakin tommosta. Siinä on revolver-ammu. No, otetaan sekin. Toikin ja open chest. Mikä tää tarkoittaa? Mä voin katsoa. Siis meidän tulelle hyökätään. Mitä ihmettä? Ei. Mä en oo valmis mihinkään hyökkäämään. Mitä tässä lukee? Siis Ok. Ok. Ehkä mä en tiedä, haluanko mä pelata tätä peliä. Tarvitaan kyllä puuta. No, kaadamme näitä puuta. Toikista mä otan nää tänne mun. Oho. Tämä saan 7 ja... No, ainakin mä saatiin tämmönen, jota voi vähän suojaa meitä. Mä otan tänne sundiaan, vai mikä onkaan. Defense. Ei kun niin joo, kun mulla oli tää glass. Niin mä voin laittaa näitä. Defense blueprint. Laissaan tähän niitä. Juu. Käydäänkö kattoo sitä UFOa? Tää pitää saada aika 100 sen. Joten käydään kerää puuta. Ei, no niin ei me voidakaan. Meille hyökätään varmaan tänne, juu. Okei. Mä menen ainakin tän päälle. Mua pelottaa. Okei. Mäkin tuu. Juu. Tää koventuu tää ääni. Ei oo hauskaa, ei oo hauskaa. Me ei muuten olla mun tietääkseni ikinä pelattu näin pitkälle. Oot sä 10 päivää. Mitä? Mä säikähin tota. Ei, tuossa on toi. Hyi! Mä pelästyn. Mäkin säikähdin. Se kuolee näin, kun vartokkaa. On muuten kyllä hyvä. Miten me tehdään? Häkkitekniikka. Tää sinne tulee vaan. Niin, ja muistakaa kertoa kommenteissa tämän videon jälkeen, tai nyt heti stoppaa tämän videon vaan. Että pelataanko me tätä tehdään tästä part 2 vai Scream-streamistä, sitä mitä me pelattiin eilen. Ja jos siis haluatte jotain muuta peliä niin Robloxista, niin kertokaa sitä tuolla myös tuolla kommenteissa. Ja tykkää tästä videosta ja tilaskaa nämä, se on ihan pakko. Tai no, ei ihan pakko, mutta se on ainakin ilmasta, joten kannattaa tehdä. Okei, juu, mä lähden jo keräämään puuta. Kerässä vaikka ruokaa. Joo. Mä tuun puun. Nyt tässä on tapahtunut. Tota ei kyllä muuten ennen ole ollutkaan. Mikä täällä on? Ei mitään. Täällä on joku skorpioni. Mitä? Mikä tuo skorpioni? Tuoku tommonen? Mä käyn kattoo, että sun sisällä on. Onko se jotain hyvää, mitä me voidaan vaikka tarvita? Ehkä me ei tänään päästä katsomaan niitä ufoja. No, ei tiedä.
Ehkä päästään, ehkä ei. Toivottavasti. Mä tiedän ainakin nää. Juu, tää on ihan täynnä. Miksi tuuvet? No mä lähden tänne sitten mä lähden tänne koneeseen. No niin. 8. Mä katsotaan, että mä voin saada 8. Mulla on kompassi. Sitten me otetaan... Ei mitään riitä kyllä muuta. Senköhän mä noin ihan tahalleen. Anna tää sille tyypälle. Tarvitaan tuohon vielä jotain. Tuohon, tässä on vähän. Kato miten mä löysin aseen. Juu, hyvä. Älä käytä sitä turhaa. Joo, mä tiputan sen tuohon. Yes. No, olikohan se tältä kertaa? Tää video. Okei, elikkä se olisi moro ja älä unohda tilaa sitä kanavaa. Ja tykkää tästä videosta, kerro siellä alhaalla. Ei, tämä on katsomassa. Just hyvässä kohtaa mä lopetan tää. Niin kertokaa jos haluatte part 2. Ja kertokaa kommenteissa mitä muuten pelejä meidän tässä pelaa ja se olisi moro! Moikka!